Vinkit ilmastokestävään metsänomistukseen. Tiedä tavoitteesi metsänomistajana. Ennakoi riskejä. Hahmota metsäomaisuutesi kokonaisuutena, jolla on arvoihisi sopivat kestävät tavoitteet. Suunnittele ja varaudu metsän kasvatuksessa vuosikymmeniksi eteenpäin. Tunne metsäsi ja liiku niissä säännöllisesti. Sovella erilaisia menetelmiä metsän kasvatuksessa. Uskalla käsitellä metsiäsi eri kuvioita monin tavoin ja eri lähtökohdista huomioiden niiden ilmastokestävyys. Suosi monipuolisuutta niin kasvatustavoissa, metsän rakenteessa kuin puulajeissa. Huolehdi taimien kasvusta. Nyt istutetut taimet ovat tukkimetsä 2070-luvulla. Metsän uudistamisessa valitse kasvupaikalle sopiva muokkaustapa ja puulaji. Varmista taimien kasvu varhaisperkauksella ja taimikonhoidolla. Kasvata metsiä monilajisena sekapuustona. Vältä kasvattamasta yhden puulajin metsiä. Kuusikoihin ja männiköihin kasvaa luonnontaimia muista puulajeista. Säästä ne. Sekametsät kasvavat terveempinä ja niissä on monipuolisempi elonkierto. Tee hakkuutoimet oikea-aikaisesti. Pidä metsä elinvoimaisena ja terveenä tekemällä hakkuut oikeaan aikaan, sopivalla voimakkuudella ja huomioiden monimuotoisuus. Tunnista eri tuhojen aiheuttajat ja riskikohteet. Huolehdi kantokäsittelystä sulanmaan aikaisissa havumetsien hakkuissa, jotta juurikääpä ei leviä. Tunnista kirjanpainajan riskikohteet ja tarkkaile sen mahdollista iskeytymistä kesäaikaan. Suosi suometsissä jatkuvapeitteistä kasvatusta ja käsittele maanpintaa maltillisesti. Turvekankaiden lannoituksella voit korjata ravinnepuutteita ja lisätä metsien kasvua. Vähätuottoisia suometsiä voit ennallistaa luonnon tilaan. Kasvata metsiä elinvoimaisena hiilinieluna. Hyvin hoidettu kasvava metsä sitoo tehokkaasti hiilidioksidia. Voit tehostaa metsien hiilensidontaa lannoituksella, jolloin puuston kasvu lisääntyy. Varastoi hiiltä metsän eläviin puihin, lahopuuhun ja maaperään. Hiilen varastoimiseksi voit pidentää hyväkuntoisten uudistuskypsien metsien kiertoaikaa, jättää lahopuuta kerryttämään maaperän hiilivarastoa ja säästää monimuotoisuudelle arvokkaat kohteet. Elinvoimaiset, monimuotoiset ja terveet metsät pärjäävät muuttuvassa ilmastossa.